moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Tiedättekö, kello on varmaan ihan kohta jo 2:30 ja siis meinasin sanoa, että mä en ole saanut paljon mitään aikaisemmin, mutta onhan mä saanut. Mä oon käyttänyt Alman aamulla lenkillä. Sitten mä oon tehnyt uuden videon ja siihen tekstitykset. Sitten mä oon syönyt. Sitten mä oon just siivosin kodinhoitohuonetta. Mutta tässä on vaan semmonen homma, että täällä on vähän tätä tavaraa, mikä on osa lähössä pois myyntiin. Kuten tuo setti tuolta, tää tuoli ja sit nää lamput menisikö ne tonne välikatolle. Niin tätä nyt ei niinku ihan täysin siistiksi saa, mutta parempi kuin aloittaessa. Mä eilen illalla mietin monta asiaa, mitä mä haluan tänään saada tehtyä. Kaupassa käynti oli yksi niistä, et kävisin kaupassa ennen kuin menen hakemaan Rasmuksen hoidosta. No en kerennyt. Tänään haluaisin saada laitettua nää myyntiin, ton tuolin myyntiin. Sitten pitäis kasata tää Ikeasta ostettu tuoli Nellalle. Ja vähän silleen ihan niinku yleisesti siivota. Mut kattokaas, jos et kattanut eilistä vlogia, niin mä siirsin ton lampun tuolta olohuoneesta tähän keittiöön. Ja siis miten kivalta se näyttää. Siis tää sopii paljon paremmin tähän keittiöön kuin tonne olohuoneeseen. Ai vitsi. Nyt pikaa keittiön siivous, Nella leipo kaurakeksejä ja sitten kahvin keitto. Tai mä laitan kahvin tippuun ja sit siivon keittiön. Nyt kahvitauko, 14.33. Lähden ihan kohta hakemaan Rasmusta. Ui, mennäs läiskö. Mut siis nää päivät menee niin järkyttävän nopeeta, varsinkin nyt kun päivä on lyhentynyt niin paljon. Tulee pimeä jo, ennen viittä alkaa kovastikin jo hämärtää. Viiden aikaa on jo niinku pimeetä. Kävin Rasmuksen hakemassa kotia ja hän halusi jäädä tuohon pihalle lumia kolaamaan, niin käy. Voi että mä vaan fiilistelen tätä meidän hieman uudistunutta keittiötä. Äskenkin piti napata oikein valokuvaa tästä, kun aurinko tuli niin kivasti. Siis toi lampu sopii niin hyvin tähän. Mä en tajua, miten mä en ole niinku aikaisemmin hoksannut, että sen voisi vaihtaa tänne keittiöön. Sitten meillä on tulossa myös uudet keittiön tuolit vihdoin ja viimein. Nämä tuolit alkaa olemaan aika, voisiko sanoa, aikansa eläneet. Nämä on siis joka ikinen tuoli niin kuin tosi huonossa kunnossa, kuten näette. Löytyi siis tosi hyvä tarjous Jyskistä. Siskolla oli ne tuolit, mutta me otettiin ne mustana. Vähän mä tässä nyt niinku arvoin, että olisiko sittenkin pitänyt ottaa sillä ruskeella keinonahalla. Ne olisi kans pehmentänyt tätä tilaa kivasti. Ja olisi varmaan sopinut tosi hyvin tähän, yes. Mutta toisaalta taas sitten siinä oli kuitenkin puiset ne jalat. Et mä luulen, että sekin muuten oli paljon kevyemmän näköiset kuin sitten nämä tuolit. Ja ne jalat varmasti on muuttaa tosi paljon ilmettä. Ja sit kun meillä on ollut sen 7 vuotta nämä mustat tuolit, ja nämä mustat ei ole kertaakaan kyllästyttänyt, niin musta on silleen varma valinta. Eilenhän mä innostuin täällä nyt sit sisustamaan sillä lailla, että mä otin tosta sen taulun pois. Mä en oo ottanut vielä tota koukkua pois, koska ei koskaan tiedä, jos mä vielä muutan mieleni, mutta on siis tämmönen tarralla laitettu, että toi on helppo ottaa sitten pois eikä jää reikää. Mutta tästä lähti siis se musta taso pois ja se taulu pois. Se musta taso on nyt täällä, väliaikaisesti ainakin. Tämän päivän to do vielä voisi olla nyt tän aulan. Ja sitten ton eteisen siivoaminen, kuten näette, niin täällä on räjähtänyt pommi. Ja sit nyt mä haluan visioida tämän, että mitä tälle tekisi. Tää on niin aneemisen näköinen tää sein. Nää on niin hyvän tuoksuisia nää vaniljan tuoksuiset kynttilät. Oi. Täydennetäänpäs mun kynttilä. Varastot. Vähin alkoi käymään. Laitetaanko puolet näistä tuoksukynttilöistä tonne väliin ja sitten puolet tuohon päälle. Ui! Nyt on äitin kynttiläpurkki melkein täynnä. Oi, nyt tätä on tätä höttöä joka paikassa. No niin, hei, jes! Ugutuksu hyvä.
Söin makkarakeittoa tuossa pikaseen ja nyt sitten vaatteiden vaihto. No niin, sitten pelaamaan futsaalia. Taas vähän niinku semmonen, että en oikein tiedä niinku jaksaisiko lähteä ja sit tosiaan hirveesti täällä kotona tekemistä, mutta mä lähden. Mä tiedän, että sitten kun on käynyt, niin on niinku tosi hyvä fiilis. Täällä taas urheilutalolle. Tiedätte varmaan mitä mä sanon, mun ei varmaan tarvi sanoa, mutta siis onneksi meni, sen mä vaan sanon. Olipa taas kivaa, siis kyllä joka ikinen kerta mä pääsaan tätä samaa, mutta kyllä vaan niinku liikunta kannattaa. Joo, kello on jo 8:15. Tuossa videokasin mun tämän päivän matskuja, mitä mä oon kuvannut, niin aika tylsä vlogi siis tiedossa. Sori! Tänään ei oikeastaan tapahtunut paljon mitään. Eilen oli niin touhukas päivä, että tää on mennyt varmaan sitten elpyessä siitä. Mutta meinasin laittaa takkaan tuleen. Kävin suihkussa ja tuli kylmä. This is a good day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun. Yksi! Näin. Laita sääni siihen, niin mä tutkin. Anna se. Laita sää nuo. Joo, no tässä oli leikkoja. Ei, se on aina Rassi on nukkumassa, tai no omassa huoneessaan sanotaanko näin. Mä ajattelin, että jos on alkaisi vaikka kauppalistaa tekemään. Ai että, siis tää tunnelma, vai mitä Alma? Tykkääks sä itestä tunnelmasta? Ihan. Noniin, kauppalistan teko. Tässä on ruokia, vaihtoehtoja. Tässä on meidän ensi viikon ruokalista. Näytän vähän kännykällä valoa, en muuten näe. Huomenna syödään Palermon pastaa, sitten spagettia ja kastiketta, perjantaina nachopeltiä, lauantaina kanakeittoa, sunnuntaina raneet plus lihikset, maanantaina nakkikastike plus perunat ja sitten tiistaille linssi bolognese. Nyt sitten vaan tilauksen teko. Hyvää huomenta, ollaan seuraavassa aamussa. Täällä tehdään lähtöä. Ollaan lähdössä Rasmuksen kaavien päiväkotiin ja sitten meen siitä suoraan salille. Jes, kauppatilaus tehty. Siitä tuli jo viesti, että se on haettavissa. Pitää 12 mennessä hakea. Semmoista tänne päivä. Eilinen oli niinku ihan selkeästi tommonen välipäivä kaikesta. Toissapäivä oli niin touhukas ja tuli tehtyä paljon kaikenlaista. Eilen oli selkeästi tommonen niinku chillimpi päivä. Toki mulla meni aika kauan töitä tehdessä, että se vei osan päivästä. Kiitos todella paljon, kun katsoit tämän vlogin. Oikein mukavaa päivää sulle. Me nähdään huomenna. Moikka!